olen Niko ja minä olen tänään tullut teille kertomaan, että kuinka intensiivisellä selostuksella saadaan tylsimmästäkin kuvamateriaalista äärimmäisen mielenkiintoista. Minulla on tässä pari klippiä, mitkä minä haluaisin teille näyttää. Katsotaanpas ne. Siellä heilulehti tulee siellä ruskea ja keltainen heilu tulee siellä kiihtyvä taatti ja heilulehti siellä jumalauta meille aivan loistava homma kun se vasemmalta oikealle menee sieltä aivan lopeta saatana tää heilu. Lähtee sieltä pressu siellä menee jumalauta pressu sieltä tuulessa heilu pressu jumalauta sieltä heilahtaa sieltä pressu ja jumalauta sieltä vie toisen kerran jumalauta että on hirvokkaasti heilu tuulessa siellä menee. Paikan joka normaalisti siellä on joku on siivoamassa mutta onko tällä kertaa ei ole kukaan siivoamassa sieltä mutta mikä menee vasemmasta nurkasta lähtee siellä. Sieltä lähtee tulemaan käsiä aivan sen siivoja tätiä se siellä, joka menee ja tulee aivan loistava hymy korvissa tulee sieltä. Täällä on meillä tällä opistolla täällä tämmönen tyttö, joka nukkuu täällä tommosen ruutupeiton alle ja me häiritsee on pitää meidän vaimon mutta matalana tuolla ja siellä mennään halin alle tuolla. Sieltä katsotaan, että joskus se sieltä tuli ja kurkasi. Nyt meni takaisin sinne tuolla ihan hiljaa, että me herätä tyttiä. Tämmönen tuulitikon virtasasasta vauhtia menee sieltä tuulitille ja päälle ja sitten menee aivan loistavaa vauhtia, se pysyy tuulettaa sieltä mukavasti raikasta ilmaa tuolla joka paikalle ja sieltä jengi leikkeelle eikä kun vasemmalta oikealle lähtee sieltä tulematon tuuli, lähtekö oikealta vasemmalta tievä suunnat on aivan sekaisin tässä vaiheessa kun se menee tuulet ja sieltä pysähtyy ja taas lähtee jumalauta sieltä lähtee menemään, ei helvetti. Jumalauta, sieltä löi kuplia, jumalauta, ei helvetti, nyt tyttävä, ei selostajalla lähti jo muistia järkeä, että tämä poika lähtee kaljalle.